Tervetuloa. Tämä on Alea Jakta Est. Meidän kaikkien ihmisten elämässä on käänteentekeviä hetkiä. Ja minua on aina kiinnostanut, mitä ihmisessä tapahtuu noissa hetkissä. Siis mitä ennen, mitä aikana ja mitä jälkeen. Olen kutsunut ohjelmaani vieraaksi eri alojen huippuammattilaisia. Ja tänään vieraani on näyttelijä Anu Sinisalo. Tervetuloa. Moi. Kiitos. kiitos. Ole hyvä. Kiitoksia. Miten toi alkujuonto nyt meni ihan niin kuin ammattilaisen silmiin? Ihan tosi hyvin. Sä oot tehnyt tätä varmaan muutaman kerran. Noniin. Ainakin vaikuttaa siltä, että menee ihan tosi hyvin. No niin, kiitos. Hei, ihanaa kun olet siinä. Kiitos. Suss on jotain alkukantaista vetovoimaa, mystiikkaa, niin. ja tiedätkö, kun me oon puhelimessa, niin on tosi kivoja keskusteluja. Joo. Yeah. Sussa on jotain siis sellaista niinkun ihmeellistä niinkun voimaa, ja sitten mä olin niin onnellinen, kun sä kerroit tuota, että että tämä Sorjosesta tehtävä leffa on pääsemässä tai päässyt Netflix-levitykseen, niin onneksi olkoon. No kiitos, se on kyllä mun mielestä se on ihan tosi hieno asia. Niin. Ja niinku Mä koen sen niin isompana, mä oon tästä paljon puhunut, mutta mä koen kaikki tavallaan tämmöisen, että nyt suomalainen elokuva on tai sarjat, me ollaan saatu tosi paljon myöskin kansainvälistä huomioa Venetsiassa sai juuri mies, joka ei halunnut nähdä Titanicia, sai äh, tota, kakkospalkinnon tai tunnustuksen, mä en, tiedä miten. Mä en tiedä, miten se on palkinto vai tunnustus, mikä voitetaan, kun mun mielestä se on niin ansaittua. Mm. Tai sitten tota, hyttinumero kutonen sai Kannesissa mm. tota, äh, toisen sijan muistaakseni. Nähän niin, tota, niin on kaikki tämmöisiä asioita, mitkä vie meitä jotenkin suomalaisina myöskin eteenpäin ja myöskin meidän alaa eteenpäin ja mä uskon, tämä voi olla tietysti vain mun mutuiluun, mutta, mutta se on mun mielestä merkittävää myös muille aloille, että me tehdään sillä tavalla, tämä on semmoista niinku Suomi-markkinointia, me tehdään tämä pieni Suomimaa jollain tavalla tutuksi. Joo, toihan oli se, mikä mua ilahdutti siinä, mm. mutta sitten nyt tajusin, että mitä sen taustalla on, että onko se vaan niin, että meillä on ammattitaidon taso kohonnut niin korkealle, että Alkaa tulla tämmöisiä läpimurtoja lisää, koska tuohan ei ole enää sattumaa, kun noin moni saa tunnustusta. No se, tämä on varmasti pitkän työn tulos, mm -hmm. ettei se niin kuin, mitenkään jotenkin yhtenä niin kuin, sille, niin kuin, sormia napsauttamalla ole tullut. Et se on niin kuin, pitkän ja sitkeän. Me ollaan Suomessa, me ollaan suomalaisia, me ollaan sitkeitä, me ollaan sisukkaita. Mm -hmm. Ja pikkuhiljaa me ollaan päästy niin kuin, sille tasolle, mihin niin muut pohjoismaat, Et jos puhutaan Ruotsista tai Tanskasta, ja ennen kaikkea Tanskasta, joka on tehnyt sitten paljon niin kuin mun alalla niin kuin semmoista läpimurtoa tuonne Eurooppaan ja muualle ja mm -hmm. tietoisuutta siitä, niin, niin me ollaan tehty vain sitkeitä työtä. Mm -hmm. Me ollaan vain niin parannettu asemiamme niin sanotusti. Mm -hmm. Joo, ja se elokuvahan on nimeltään murali Muraalimurhatkohan se on. Miten mä oon kuule näin huonosti valmistautunut? Mä en muista sen elokuvan nimeä. No se vaatimattomuus kaunista. <häly> Ihan mautonta. olisi ehkä pitänyt vähän ottaa I paremmin speksit No niin, ei, ei haittaa. Ja. me Lille tänne tuota sun lapsuudesta kuva, ja kuva? Kiitos kun laitoit tuon, niin minkäs ikäinen sä tuossa oot? Ha, nipä, siis mä oon ihan hirvittävän huono muistamaan aikoja, ää, paikkoja. Elokuvat tulee maan... mieleen. <laughs> paikkoja ja nimiä. Siinä mä oon ihan onneton. Mä tunnustan sen. Mut mä kävin siis ruotsinkielisen ää, steiner -koulun, mm -hmm. ja Mä menin sinne ihan ummikkona. Mä en osannut ruotsia lainkaan. Mutta monta kertaa kysytty, että mistä on... <laughs> Miksi? Miten, mitä varten musta on tullut näyttelijä? Mm. Ja mä en ole koskaan, mä en ole siis ikinä osa, mä en pysty, mulla ei ole niinku, äh, sitä ilmiöä, että okei, okay, mä oon pienestä pitäen tiennyt, että mä haluan, että musta tulee näyttelijä. Sitä mulla ei ole ollut. Et mä oon aina katsonut paljon Suomi elokuvia, joo, ja rakastanut elokuvia yli muutenkin. Mm. Mutta mm. Mut ehkä sitten jotenkin, äh, kun mä kävin Steiner-koulun, niin Steinerissahan on. Siihen kuuluu se, että, meillä on, että siellä on Lucia-neito varsinkin ruotsalaisella puolella. Ja sitten siellä tehdään näytelmiä. Mm. Ja sitten ehkä jos mä oikein ajattelen, niin se varmaan sit, se kipinä on saanut jotenkin alkuunsa sieltä. Mm. Ja tämähän on nyt, mitä mä oon 55 ja mä vasta nyt oivallan, että niin joo, todellakin jäljiteota ottaa silti tehtaan siihen että ettei sillä ehkä ainakin silloin... voi olla vaikutusta siihen. Niin ja koska siis Lucia, mm. mä pääsin, se että, että musta tuli lusia neito täällä, niin se oli mun mielestä se oli mulle ihan, mä olin... Mä en missään vaiheessa mä en odottanut sitä, koska, mm. koska sen, että, tämä nyt kauniisti tämän sanoisin jotenkin, että, että se kokemus siitä, että mä, on, mm, mä en osannut kieltä, kun mä menin kouluun, että mulla meni muutama vuosi ennen kuin mä opin kielen, niin varmasti osittain se ulkopuolisuuden tunne jotenkin. Vaikutti siihen, että mä en ehkä mä en ollut sen luokan suosituin, sanotaan niin. Mm -hmm. Että mä olisin olettanut heti, että, että esimerkiksi Lucia-neito olisi ollut joku niistä, jotka, jotka oli niin suosituimpia mm -hmm. meidän luokalla. Mutta, mutta tota, sitten mä sain olla Lucia ja se oli semmoinen jotenkin hyvin merkittävä hetki tälleen, kun mä katon tuota kuvaa mm -hmm. ja mietin niitä kuvia, joita mä sanoin, että mulla on aika vähän, niin, tota, joka sitten... Joo, että se on ehkä ollut semmoinen mm -hmm. niin ensimmäinen askel jollain tavalla. Mä en siis kysy sulta, että miksi sinusta tuli näyttelijä, mutta se on, se on musta niin <coughs> utelijalle savonlaisella jotenkin tärkeää, että miksi sä teet tätä työtä nyt, että minkälaisia merkityksiä näyttelemiseen liittyy? <coughs> Tämäkin on niin kuin, mielenkiintoinen kysymys, josta sanotaan nyt niin, että Mä oon, äh, mä oon aina ollut hirveän uutta, tai mua kiinnostaa ihmiset. Mm. Ja m, m, minkälainen, miksi ihminen, miksi joku on sen luonteinen, tai mitä sille on tapahtunut, tai mitkä, mitkä asiat on johdattanut sen tähän pisteeseen, missä se nyt on. Mä ilmeisesti on sen tyyppinen... Uh, ihmisenä, että, että, että niin kun mä oon useasti se kuunteleva osapuoli, että mm -hmm. mulle paljon puhutaan asioita. Mm -hmm. ja, ja mä olen siitä että, niin otettu niin mutta se on herät mä oon utelias ihmisen suhteen, että minkälainen, mitä, mitä motiiveja tai, tai, tai miksi siitä on muotoutunut sellainen, kuin kun se siinä hetkessä on. Et mä uskon, että se on yksi niistä asioista, mitkä tota... Eli se ihminenkin ehtoo siellä. Me. Takana. Hei, mä luun vähän, kun mm -hmm. mä tietenkin valmistauduin tähän mm -hmm. hetkeen, <laughs> niin. niin sä oot kuvaillut itseäsi toden totta tarkkailijaksi, äh. havainnoijaksi, mm -hmm. ö, introvertiksi, mm -hmm. jopa ujoksi. Mm -hmm. Ja sitten sinulla lähellä olevat ihmiset, sinulla lähellä olevat ihmiset, kuvaisi, kuvais, kuvas, että sulla on niinku erityistä tunneherkkyyttä. Kun sä tuut johonkin tilaan vaikka tähän, mm. niin sulla on niinku poikkeuksellinen kyky aistia niinku ihmisten tuntemuksia. Niin tunnistatko sinä nämä, nämä, nämä luonehdinnat, mitä sinusta on tehty ja mitä itse olet tehnyt? Joo, kyllä mä tunnistan, joo. Tämä ujous mm. on niinku mielenkiintoinen asia, niin, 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 niin onko se sitten jotenkin mennyt kohti, kohti pelkoja, sitä, miten se sanotaan, että liittyykö se jotenkin tuohan, tähän uravalintaan myös? Mä en ole varmaan silloin aikanaan, kun mä olen hakenut teatterikorkeakouluun, niin eihän mä ole osannut ajatella niin kuin näin rationaalisesti, että, mm. että mitkä on mun motiivit, että se oli vaan se palo päästä lavalle tai, tai elokuviin tai niin kuin näyttelemään, että se oli niin kuin kertomaan tarinoita, vaikka se kuulostaa kauhean kliseiseltä, mutta mm. ja myöskin ei pelkästään se, vaan mä oon itse kokenut, niin elokuvat on niin valtavan, äh, ne on ollut mulle niin äh, tunteita herättäviä, mm -hmm. että mä oon jotenkin halunnut myöskin välittää niitä, että et joku pystyy mun myötä kokemaan tai sen mun esittämän hahmon myötä kokemaan tunteita tai saamaan oivalluksia tai, tai äh, viemään se jonnekin matkalle pois ehkä arjesta, niin ne on ollut semmosia, miksi mä tunnistan kyllä noi kaikkia, se ujous sen, että, että mä oisin osannut ajatella, että mä menen sitä kohti tai niinku pelkoja kohti, niin en mä kyllä sitä ehkä osaa ajatella. Mm. Mutta mä oon jo ujo. Että totta kai niinku iän myötä ja kokemuksen myötä ja myöskin tämän ammatin myötä, mm. niin mä joudun äh, kohtaamaan sen ujouden ja menemään yhä edelleen. Mm. Että ihan yhtä lailla, että vaikka mä tuun tähän näin, mm. niin mulla on semmoinen ujoushetki ennen kuin mä tuun. Mm. Ja sitten sit mä jotenkin niinku vaan jumppaan itseni niinku mm -hmm. tähän tilanteeseen. Joka kerta, melkein joka kerta, kun mä meen kameran eteen tai lavalle, mm -hmm. niin mulla on se sama. Mm -hmm. Se on hirvittävän pelottava hetki. Et se on vähän kuin täällä sul taustassa tuolla on niinku tähtisumu, niin se on vähän, että mä oon semmoisessa niinku, mm -hmm. niinku avaruudessa ja tyhjössä. Ja mä en tiedä, mihin, mihin mä laskeudun. Mm -hmm. Meitä on kaksi ujoa tässä. ja sitten... <laughs> Me puhutaan vielä rooleista tietenkin paljon, niin, niin, niin mun on ainakin helppo sitten siitä toimitusjohtajan roolista tai valmentajan roolista mm. käsin puhua, koska se kuuluu tavallaan siihen, mitä siinä odotetaan. Mm. Mäkin olen introvertti, niin siksi mä olin niin uteliaissa, että sun niin luonnehdinnoista. No sitten sä sivusit jo sitä, että, että sä niin kuin, ää, tykkäät tehdä nimenomaan niin kuin leffoja tai kuvaa tai niin kuin sarjoja, niin, niin avaa sitä vähän, että, että miksi ei niinkään teatteria. Että sen mä tiedän, että kamera rakastaa sinua, mutta miksi sinä rakastat kameraa? No mä oon tehnyt, mä pikkasen niin alustan sitä sille, että mä oon tehnyt tosi paljon myös teatteria mm. ja Äh, lavalla sä oot tietyllä sä oot vapaampi. Se on, niinku sitä, sehän on ihan sama, sama asia. Että sitä samaa työkalua mä käytän. Mm -hmm. Se, mitä mä rakastan, varsinkin tälleen niinku, ehkä vähän aikuistuessani, mm -hmm. <laughs> niin tota, se, mitä mä rakastan kamerassa, on se, että se pääsee. Mä koen, että kuvan kautta sä pääset ihmisen sisälle. Mm -hmm. Sä näet, että sä pääset lähelle. Että se, sen, että sä katot jotakuta, joka on tuolla niin totta kai lavoja on erilaisia, mutta että joku, joka on tuolla todella, todella kaukana, niin silloin sä pystyt fysiikalla ilmentämään erilaisia asioita, mikä on mielenkiintoista, koska mä rakastan fyysisyyttä. Mm -hmm. mä, mun, mun mielestä ihmisen elekkiä on äärettömän mielenkiintoinen, mm -hmm. ja miten voi ilmentää pienellä, koska mä uskon, että me luetaan meidän ja ei se ole edes mikään uskomusasia, vaan että, että se on, on se sitten mikroilmeitä tai sä tunnistat kollektiivisesti tiettyjä eleitä, mm. vaikka sä et pysty sanottamaan niitä, mm. niin me tunnistaa ne niin kuin, Ei tietoinen mieli lukee sitä. Kyllä, ei tietoinen mieli lukee sitä. On mm. sitten pelko, suru, viha, rakkaus, hämmennys ujous, mikä tahansa, mm. niin me pystytään lukemaan, vaikka sä ootkin tuolla jossain kauempana, mm. niin tavallaan se, se instrumentti, mitä käytetään, niin on täysin sama, mm. mutta sitä vaan supistetaan tai laajennetaan, mm. lavalla laajennetaan, kameran edessä sä mm. supistat sitä, mm. mutta sen, että sä pääset niin kun, ah, henkilökohtaisesti mun, ehkä tämä on myöskin, näitä eri vaiheita, mitkä, missä niin itse kulkee, mutta että Mä rakastan tarinoita missä, tai niin kuin leffoja, missä käytetään paljon lähi lähikuvia. Mm. Et mä näen tavallaan, mä näen niin mitä siinä ihmisessä tapahtuu. Mä näen ne pienet mikroilmeet, mä näen sen, mä näen sen silmän, mä näen sen tavallaan sen niin kuin, pienen niin kuin, lihaksen värähtelyn jossain. Mm. Tai mitä tahansa siinä tapahtuu, vaikka ei tapahtuisi mitään, niin mä, sillä kuvalla sä pystyt, niin kuin, mm. sä pystyt niin kuin, ajamaan sinne, tavallaan, sinne toisen sielun maisemaan eri tavalla niin se antaa mahdollisuuksia myös Joo. lisää. Kyllä, Joo. kyllä. Se on hyvin, hyvin selitetty. No Sitten kun mä kelasin tätä etukäteen, niin mä ajattelin, että siinä kuitenkin puuttuu sitten se yleisö. Mm. Niin Koska mutta eikö siis... teatterissa sitten kuitenkin niin sä oot vuorovaikutuksessa yleisön kanssa. Joo kyllä, se on ihan totta. Mm -hmm. Joo, se on niinku, se on interaktiivisempaa toki. Mm -hmm. Se on tai immersiivistä, miten ehkä nykypäivänä sanotaan. Ihan sama että samat niinku, sanat vaan mm -hmm. pyörii, että mikä milloinkin on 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 tota, muodikasta, mutta tai trendikästä, mutta mm, No joo, sillä tavalla tietenkin se yleisön hengittäminen, kun sulla on elävä yleisö, mm. niin on eri asia. Joo. Mm. Silloin se muoto on, se on toisen tyyppinen. Se elämys ja kokemus on meille niinku, se on vuorovaikutteisempaa. Mm. Mutta kun me ollaan kuvauksissa, niin siellä on ihan mieletön ryhmä ympärillä. Mm. Että ennemminkin siinä taas, itse asiassa hyvä kun sä kysyit tätä, koska mä joudun itsekin vähän miettimään tätä, koska, mutta silloin, se joudut, silloin mä joudun sulkemaan sen muun maailman ulos. Hmm. Sen ryhmän, jotka ne kattelee puhelimiaan siellä tai korjailee lampuja ja ne sulla on joku semmoinen vahvasti latautunut kohtaus meneillään, niin tota, sä joudut todellakin sulkemaan sen ja tekemään vain hmm. vaan sen suojakuplan sinun ja vastanäyttelijöiden ympärille. Ja niin ole siinä läsnä Kyllä. Ja se, se, tavallaan tekee sen, että sun täytyy niinku tihentää uutta. Mm -hmm. Niin se on tavallaan niinku läsnäolon uute, minkä sä joudut tavallaan tuomaan siihen niinku pakotest, pakotetusti, mm -hmm. tietyllä lailla siihen tilaan. Ja niin siinä käykin. Sehän mm -hmm. Sähän häviät. Mähän niinku tavallaan siitä koko maailma häviää ympäriltä, mm -hmm. kun siinä on joku vastassa mm. joku sellainen, joka, niin kuin, että me annetaan, mm. että se tavallaan se sama ilmiö toteutuu, mutta silloin se tapa, tapa toteutuu vain niin meidän välillä, että sanotaan, että siinä on vaikka viisi ihmistä. Mm. Voi olla enempikin mm. tai vain kaksi. Mm. Mulle kyllä siis se toteutui jo äsken, että kun me oltiin tässä, niin ei me oltu missään muualla. Niin, no, että me ollaan tässä. Niin, niin se, on niin kuin, mm. mm. se on ihanaa. Niin, mä olen samaa mieltä. Mm. Ja sitten se sen aikana tuntee, kun se flow lähtee niin liikkeelle. Ne on itse semmoisia niinku helmihetkiä. Mm. Ainahan se ei todellakaan tapahdu tai mm. toteudu. Et meillä on ihmi totta kai ihmisillä, kaikilla meillä on niinku erilaisia päiviä. Mm. Ja, ja miten tota, voi olla, että on huonosti nukuttu yö tai, tai sulla on erilaisia asioita niinku yksityiselämässä menossa. Että mm. ne ei voi olla vaikuttamatta, vaikka sä kuinka tekisit mitä. Niin siinä mielessä se niinku kuva on armottomampi. Koska siellä niin näkyy se kaikki. Mm. Lavalla sä pystyt häi, häivyttämään asioita eri tavalla. Siellä tavallaan se sun väsymys tai joku ei näy, okei, okay, fysiikassa kylläkin, mutta, mutta, tota, mutta se, ei, se, ei, mm. se ei ole niin kuin tässä näin. Mm. Tätä, seuraava kysymys, sä niin ole. Ihan. Vaikea mun esittää, kun mulla ei ole oikein vokabulaaria, sanasta puuttuu, niin, niin, niin mä yritin siis ymmärtää, että, että on erilaisia niin kuin, tyylejä näytellä. Mm. Ja sitten mä luin metodinäyttelijöistä ja sitten luin 150 sivun tutkimuksen ja, ja katsoin, että, että mitäs tää niin kuin, oikein niin kuin, tarkalleen on, niin miten sä kuvaisit sun tyyliä näytellä, jossa niin Rautaat sun salaisuuksia edes hieman. Niin, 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 mitä omaperäistä siinä on, tai, tai mikä se sun tapa on? Mm -hmm. Sori, tämä kysymys on vähän niin kuin. Ei, mä, mä luulen, että mä sain siitä ytimestä kiinni. Ja no. Mä mielellään rautan sitä vähän, mutta en paljasta tietenkään kaikkea, koska mulla täytyy olla se mun oma salaisuus. Niin, ja se mystiikka katosi. <laughs> niin, se on <laughs> vähän sillä tavalla, mutta sen mä voin sanoa, että mä oon mä voin ikään kuin, mä oikeastaan voin palata siihen sun, miten sä esittelit mut, että miten, miten tota, mitä niinku laatusanoja sä käytit minusta, niin ne ikään kuin pätee siihen mun näyttelemiseen myöskin. ennen kaikkea se niinku tietyn tyyppinen aistiherkkyys, jonka, joka, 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 joka musta varmaankin on, niin mä olen hyvin intuitiivinen näyttelijä. Että mä voin lukea että tavallaan, että mä tiedän, että se hahmo on tietyn tyyppinen, mm. mutta mä luotan siihen. Mm, mä, hei, mä, niinku, mä, mä, niinku, mä, heittäyn, mä heittäydyn mm. sinne ja sitten katsotaan vähän, että mitä sieltä. Mä, mä oon niinku, kaikki niinku tuntoaistit, kaikki tuntokarvat, mitä mulla on, niin on auki. Ja se on ehkä se niinku mun metodi, jos niin voi sanoa. Mm. Ja se on siis sun lahja myös. Niin voi olla. Mä en ole kauhean analyyttinen. Sitä mä en ole. Mä välillä toivoisin, että mä olisin analyyttisempi, mutta mut sitä mä kyllä en, en kyllä niin, ole. Sitä ei sitten kuvata, jos sen intuitiivisuuden puolen siinä. Niin, niin Onko se siis myös voimakkaasti improvisointia niissä hetkissä? Tarkoittaako se myös sitä? Mm, no välttämättä. Mm, hirveän hyviä kysymyksiä sä esität. Tota Äh, välttämättä riippuu kohtauksesta et, ja riippuu tietysti, että kummasta niinku, lajityypistä me nyt puhutaan. Tämä sama niinku, ikään kuin intuitiivisyys pätee kyllä niinku, sekä lavanäyttelemiseen että mm. elokuvanäyttelemiseen tai ei elokuva, vaan sanotaan kuvan, kuvan kanssa tekemiseen. Se on niinku, ehkä laajempi. Mutta tota... hmm. Hmm. Mitenköhän mä osaisin selittää sen jotenkin? Ää... Mä en löydä täällä nyt oikein sanoja, että miten mä osaisin niinku kuvata tätä sulle niinku tarkemmin. Mm. Ää... Ilman, että mä niinku jotenkin paljastan jotenkin liikaa, koska mä haluan pitää tietyt asiat itselleni. Mä uskon, että valtaosa meistä näyttelijöistä on siis intuitiivisia näyttelijöitä, mm. mutta tota... Joo mä, mm. joo, mä en nyt oikein tiedä, mitä mä sulle mm. tuohon sanoisin. Niin, no se on niinku se, mihin niinku, joo. Ja se läsnäolo on varmasti se, mikä on, koska se intuitiivisuus tuo sen, että kun sulla on kaikki tuntokarvat jotenkin mm. niinku auki, niin, niin sun on oltava läsnä. Mm. Sulla on oltava niinku tässä. Mm. Mä en tiedä, että, että kun sä käyt metsällä, mm. niin tavallaan se on ikään kuin sama asia, mikä siinä toteutuu. Mm. Kun sä menet metsälle, niin sä oot intuitiivisesti, niin sä kuuntelet koko aika 360 astetta. Ihan, ihanesti kuvatti. Mulla on siis yhteys siihen Joo. johonkin. Joo. Lontoa ja se on, ja niinku, niin. Mm. ja se on niinku sitä samaa, mm. samaa, niinku, samaa materiaa tavallaan. Oli kyllä, kyllä. mä kysyn nyt yhden vähän henkilökohtaisen mm. kysymyksen, että mitä on tämän sun herkkyyden taustalla, mikä tämä aistiherkkyys ja muu herkkyys, mihin nyt viitattiin tunneherkkyyteen, mm. niin onko siinä joku selittävä tekijä vai <coughs> onko se aina, aina ollut sellainen, nyt sä rupesit nauramaan, no mä mietin, niin. että onko se niin arkkityypeistä tämmöinen maaki vai lover vai, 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 vai mitä, <coughs> mitä sä oot, Kauan, niin, niin, niin mä pohdin siis pitkään sitä, että, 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 että onko se vaan niin sellainen vai onko siellä jotain syytekijöitä taustalla, jotka on tehnyt susta erityisen aistiherkän? Mulla muuten äsken oikein meni niin kuin, niin kuin kylmät väreet, kun sä sanoit, että sulla on kaikki tuntokarvat pystyssä, niin mä muuten pystyn aistimaan sen, että sulla niin. oli kaikki tuntokarvat pystyssä. Niin, en, mä, en mä ei siis, tämä olen minä minä, mä oon, mitä mä oon. En Se mä... On aina ollut siis no, aisti herkkä On, ehkä mä sitten silloin ole, niin nuorempana osannut ennemminkin. Mä oon miettinyt, että miksi tai mitä varten mä koen asiat niin, että mm. että et, et semmoinen niin kuin, mä oon hyvin vahvasti niin kuin, tunteilla elävä. Niin kuin, mä oon niin kuin, tunne kyllä, siis tunteilla kyllästetty. Mm. Ja ne tunteet on niin kuin, mm niin hyvässä kuin, huonossakin, niin, ne on sitten, niinku, niitä on valtavasti. Niitä on vaikka muille jakaa niitä tunteita. Mm. Että tota, et jos tarvitset jonkun, niin kerro vaan, niin mä lähetän sulle. No, no <laughs> niin, niin, tota, mm -hmm. niin se on, se on että mm. en, mä, ole minä. Just näin. Ja pikkuhiljaa opin myös niinku ehkä arvostamaan sitä, niin koska siis herkkyys on sellainen asia, mikä mun mielestä on tässä yhteiskunnassa niin aikaa se ei välttämättä ole, mä en ole aina kokenut sitä kauhean positiivisena asiana, että ehkä tässä elämänvaiheessa niin mä, mä olen sinut sen asian kanssa enempi kuin koskaan aika. Sitten vielä tämmöinen niin kuin isompaan kuvaan meneminen ennen kuin mennään tähän näyttelemiseen niin kuin tarkemmin, niin mä yritän ymmärtää, että, että jos sä katsot maailmalle nyt ja, ja ei, ilmiöitä mitä sun ammatin ympärillä pyörii, mm -hmm. niin, niin mitä semmoisia isoja trendejä tai ilmiöitä sä tunnistat, että nyt on tapahtumassa tässä sun ammatissa? Mm. Näyttelemissä, teatterissa, viihteessä? No koska olemme eläneet tätä hyvin poikkeuksellista aikaa ei ihan kahta vuotta, mutta melkeinpä reilu puolitoista vuotta, niin tämä on varmasti aiheuttanut aikamoisen ää, ilmiön myöskin. Lähden nyt, mä puhun niin Suomesta tai tavallaan siitä, äh, mä en hirveästi haluaisi lähteä politiikkaan, se ei ole mun lempilaje ja millään tavalla, ja mä yritän pitäytyä sieltä poissa hmm. niin kuin mahdollisimman paljon ää, seuraan kyllä, mutta se, mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä, tai mä en ole tajunnut sitä, että miten voi olla, että tänä päivänä vielä äh, joku ihminen jossain voi ajatella, että se työ, mitä minä tai aika mm, tuhannet muut tekee, että tämä olisi jotenkin niin kuin harrastustoimintaa. <coughs> niin mun on todella vaikea ymmärtää sitä, että, että mä toivotan jokaisen sellaisen ihmisen, joka siellä niin kuin miettii tällä, että no noin vaan harrastelee tuolla ja siellä on vaan punaisia ja gaaloja ja niillä on tosi kivaa, mm. niin tervetuloa kokeilemaan ihan koska tahansa. Että Tämä on kyllä aika kaukana niin kuin siitä jotenkin semmoisesta niin kuin hepposesta loppu- tai niin kuin siitä jotenkin hepposesta olosta tai sen, että se näyttää loppu Tulos voi näyttää helpolta, ja se on hyvä asia, koska me luodaan illuusioita. Mm. Et siinä mielessä, kun sä mietit niitä arkkityyppejä, että mikä se on, niin kyllähän, niinku, kyllähän mä tietyn, tietynlainen illusionisti olen mm. ammatiltani. Mm. Olenko mä sitä niinku minuna? Se on eri asia. Mm. Mutta, mutta joo, tämä on ehkä tämmöinen niinku suurin näistä ilmiöistä, niinku ammatillisista ilmiöistä, mm. jolla on mun laajempi merkitys kuin... Mm. kuin, kuin tota, ähm, kuin voisi luullakaan. Ja se itse asiassa se... Mä oon huono... Mm, vaikka mä sanon, mä olen tunnekyllästetty ihminen, niin joo, mä en, mä en ole, tota, raivoja vihaa ei hirveästi kuulu mun henkilökohtaiseen galleriaan. Ehkä pitäisi enemmän kuuluakin, mutta, mutta tämä on sellainen asia, mikä saa mut niin kun, äh, näkemään punasta. Että, että mä to, niin kun, mm. Että se ammatti, mitä mä teen, että sitä arvostettaisiin, että se saisi oikeasti sen paikan sillä arvoasteikolla yhteiskunnassa, mm. mille se kuuluukin. Mm. Yhtä ainuttakaan sivistysvaltiota ei olisi ilman taiteita. Mm. Ei yhtä ainuttakaan. Mm. Että tämä on mun mielestä, tämä vetää mut jo Mä huomaan, että musta vähän ehkä rupeaa nousemaan semmoinen, tietkö <kustus> pikkasen rupeaa semmoinen, tiedätkö, niinku, mm. tuolta niinku pönkäämään esiin, mutta joo. Niin tavallaan että se, että, miten mä, että seuraanko mä hirveästi sitä, että mitä näyttelijät tekee tai mitä, mitä taidemaailmalle tai niin kuin näyttelijöille tapahtuu ympäri maailmaa, mm. niin en mä nyt ihan hirveästi tavallaan niin kuin kyllä kyllä. päivääni kuluta siihen. Joo, Se sä nyt itse asiassa pointtasit siihen asiaan että että niin kun tarvitaanko teatteria, mikä sen rooli on yhteiskunnassa. Niin, niin. Mä kyllä uskon, että tarvitaan näistä syistä, mitä sä sanoit. Ja sitten mä mietin, että että eihän tämä teidänkään kenreni ole vapaa siitä, mitä tapahtuu vaikka bisneksessä, että kilpailu kiristyy, niin, niin se muuten kiristyy teilläkin ja se kansainvälistyy. Ja Kyllä. sitten mä ajattelin, että tämä eettinen ja moraalinen puoli, niin, niin siitä sitä voitaisiin ihan pari sanaa vaihtaa, että kun vilkasin vaikka mitä kansallisteatterissa tapahtuu, että, että niin kuin epävarmana, kun oli transhenkilön castingista äh, mm. kyse ja muistaakseni se meni nyt niin päin, että oli miesnäyttelijä, joka näytteli sitten naistranshenkilöä, niin sitten se peruttiin ja sitten mä tietenkin olen totaalinen maalikko, mutta Mulla oli tosi vaikea käsittää, niin kun, että onneksi ne korjasi sen, mutta että jos tuota niin jatkaa, että ei voisi esittää, niin oletteko te niin vähän niin ollut hukkaamassa siinä itsenne? Koska sitä voisi vaikka kysyä, että no voiko terve esittää vammasta tai nainen miestä, niin mä, mä oudoksuin tuota. No. Minkälaiset äänenpainot tässä eettisellä ja moraalisella puolella sun mielestä on? No nyt mä voin esittää ainoastaan niinku henkilökohtaisen mielipiteeni, mm. enkä halua lähteä. Tämä vähän liittyy tähän niin kuin, politiikkaan, mihin mä ihan hirveästi haluaisin niin lähteä mm. mukaan. Mm. Mutta tota, mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa siitä, että me kuitenkin, tä, mm, nyt. Ne. tavallaan tämä maailma, tämänhetkinen aika, myöskin mun mielestä tämä korona-aika, tai poikkeuksellinen eristys, mm. covid, mikä ikinä, niin tämä on tuonut pintaan semmoisen, mm, Miten, miten sen nyt oikein voisi niin sanottaa silleen, että se on vähän kuin, me, me, tavallaan kun on tämä, me ollaan nähnyt tämä virus, itse virus, niin kuin siis miljoonassa uutislähetyksessä, että mm -hmm. miten se on semmoinen pallo ja sitten siinä on niitä väkäsiä ja siellä on jotain päällä. Niin tämä on vähän sama kuin ihminen, tavallaan niin kuin meidän tietyt niin kuin ajatusmallit ja tietyt semmoiset, että me asiat kärjistyy. Mm -hmm. Että se ikään kuin se virus on jotenkin kärjistänyt niin kuin meissä niin kuin yksilöinä ja yhteiskunnallisesti, se tuo semmoisia niin, niin sanottuja epäkohtia esiin, mikä on tietysti hyvä asia, ja niiden täytyy kulminoitua johonkin, jotta me päästään niin kuin eteenpäin, jotta maailma pystyisi muuttumaan, jotta meidän asenteet pystyisi muuttumaan. Mm -hmm. Se, että et, äh, tämä on vähän semmoinen, tavallaan palatakseen tähän tota, mitä kukakin voi esittää, niin jos mä puhun nyt vaikka esimerkiksi Sorjusesta, niin, niin mä esitän hahmoa, joka on, joka tota on ikään kuin kylmäverinen ää, tappaja. Hän pystyy niin kuin, riistämään hengen keneltä tahansa niin kuin, turhia moralisoimatta. Mm. Ja olenko minä sellainen? Mm. En. Onko mun oikeus esittää sellaista? Niin. Mm. Tämä on tämä, että mä olen kuitenkin näyttelijä joka näyttelen jotakin henkilöä. Mm. Mutta se, että asiat tulee pintaan ja niistä puhutaan, se, että mikä kenenkään teatterin tai, tai kenenkään ratkaisu on, se on niin heidän oma politiikkaansa. Mm. Mutta, mutta sen, että niistä asioista puhutaan, ja niitä miettää, että mikä on oikein, me, voidaan men ei, me ei mennä nyt sinne puolelle ollenkaan, mutta, mm. mutta se on hyvä, että niistä puhutaan, okay. että ne tulee pintaan. Mm. Ennen... Sanoin vielä teatterist, Joo. Sanon teatterista vielä tai ylipäänsä taiteesta sen verran, että, mm. että teatterissa ja elokuvissa niin mehän, mehän heijastaan oikeastaan sitä, mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuu tai mitä maailmalla tapahtuu. Se on myöskin se, mikä vaikuttaa hyvin paljon taiteeseen, on sitten kuvataidet tai mitä tahansa, niin se on ikään kuin niitä heijastumia, mitä me niin kuin, tuodaan esille. Nimenomaan, ja tämä oli se syy, miksi mä kysyin, koska jo. te, jos ketkä on Kyllä. ajassa kiinni. Kyllä, nimenomaan. Mm. Että nyt mä vaan menin vähän niin kuin kautta rantaan, Joo, kyllä, tähän vähän niin ytimeen. Mutta tota... niin, ja mä ymmärrän, että tämä itse asiassa ei ollut ihan on helpoin kysymys tänään. Niin... Ei, ja se on sellainen asia, mihin mä en halua tavallaan ottaa kantaa ihan Joo, mä Ihan, niin kuin he, ihan henkilökohtaisesti. Mä en halua niin kuin, ottaa kantaa siis tämän mm. tyyppisiin asioihin, koska siinä tulee helposti väärän kaltainen vastakkain ase. Palataan sinuun. <laughs> Voidaan puhua ihan mistä vaan. Anna palaa vaan. Palataan. Palataan, sinusta. Palataan sinuun, koska tuota, <coughs> se, mikä näyttäytyy ulos, ei ole välttämättä sit ihmisen oma kokemus, niin, niin mitä roolityötä sä pidät kaikkein merkittävimpänä, jos pitäisi niin superlatiivi mainita, sun kaikista tekemisistä? Anu 55V. Anu 55V, kohta aikuistumassa <laughs> ehkä. Tota en mä, osaa saa, en mä osaa vastata tuohon, mikä olisi niinku tärkein tai merkittävin mm. tai mikä on semmoinen. Mä en, mä en osaa arvuuttaa asioita. Niin. En, mä en osaa sitä. Joo. Enkä haluakaan. Kyllä, kyllä. Tuota, mä viittasin aikaisemmin näihin rooleihin, vaikka niinku mun ammatissa. Mm. Ja, ja sitten e, tällä bisneselämässä, niin joskus tämä konnotaatio voi olla negatiivinen sanan rooli, mm -hmm. niin mitähän tämmöinen ammattinäyttelijä, minkälaisia konnotaatio, konnotaatioita sulle tulee sanasta roolimieleen? No ihmisinä me ei päästä niinku, koskaan eroon rooleista. Mm -hmm. me, meillä on niinku, rooli joka lähtöön ja se on meidän turva ja me suojellaan sillä itseämme. Et siinä mielessä mä koen sen hyvin positiivisena. Äh, tämä kuva, mikä tuolla nyt on. No, tämä mm. on tämä, on Siis tää on teakista. Me tehdään tässä tota, Oidipusta. Mm. Ja olen tässä Teresias Sokea Tietäjä. Uh, tämän jälkeen uh, olen ollut tässä 20, hetkinen, 29, ehkä 27-vuotias suurin piirtein. Tämä on tavallaan, kun mä, mä kävin läpi näitä muutamia kuvia, mitä mulla on, mm. niin tämä on ehkä niinku karkea, äh, karkea niinku draaman kuletus siitä, että et, tavallaan tämä on ollut silloin, kun mä oon ollut alle 30. Sen jälkeen mä tein tosi paljon äh, rooleja, jotka oli... Mm, empaattisia, mukavia, kilttejä, mikä oli myöskin tyypillistä sille ajalle, että kun on nainen, niin se, on, se ei ole se toimija, vaan se oli vaan niin kuin ikään kuin miehen, miehen tota, nainen toimi tavallaan miehen jatkeena tai päähenkilön jatkeena, joka useimmiten on mies, sen kun näihin niin mies naisasioihin menemättä. Mm. Mutta tänä päivänä mä tavallaan tunnistan tuon tunnetilan, mikä muutos on. Ja sen, että mitä, mitä mä oon sitten sen jälkeen, niin kun helppo elämä varmasti oli semmoinen ensimmäinen, josta mä ikuisesti kiitän Veikko Aaltosta, joka otti sen riskin, että se ottaa niin kun sen empaattisen, oloisen naisihmisen siihen rooliin, josta sitten kehittyy jotain ihan muuta. Mm. Ja sen jälkeen olen saanut tehdä tämmöisiä niin kuin ristiriitaisempia hahmoja, niin enempi niitä niin sanotusti maskuliinisempia hahmoja, mm. joissa tapahtuu enempiä, jotka, jotka on niitä toimijoita, eikä vaan niitä toiminnan kohteita. Mm. Et siihen meni aika monta vuotta. Mm. Hetkinen, minä ollut yli 40, kun näin on, on käynyt. Et kyllä minä siinä kerkesin jo, jo tota 30-40, reilu 15 vuotta tekemään töitä. Mm. Ja sä oot paitsi ollut lahjakas, niin sä oot ollut myös onnekas, että meitä erilaisia rooleja on tullut. Ja se paljon. on totta. Joo, kyllä mm. sekin on totta. Jo. Mm. Kyllä joo. Mm. Joo, se on, mutta Veikko Aaltonen on se, joka on niinku ikään no niin. kuin tavallaan niinku ravistanut sitä, niinku katsonut vähän sen boksin ulkopuolelle, että ahaa. Eli terveisiä Veikko, terveisiä Veikko kyllä. Öö, roolin rakentamisprosessi. Niin, avaa maalikoille, että... Kun sä teet sitä, mitä, mitä kaikkea siihen liittyy? Se vaihtelee tosi paljon. Ei ole mitään sellaista niinku, tiukkaa, teetkö, tämmöstä, että näin mä teen joka kerta. Semmoista mm. ei ole, vaan se, se on ihan äh, kohtaukseen, rooliin, äh, on, tehdäänkö me ka kameran kanssa vai tehdäänkö me äh, lavalla. Se vaihtelee tosi paljon, sellaiset tietyt niinku, rutiinit tai valmistautumiset niin kuin mä sanoin, että mä oon hyvin intuitiivinen, en niinkään analyyttinen, mm -hmm. niin tavallaan, jos puhutaan jostain metodista, niin, niin, tota, niin mä oon ehkä enempikin semmoinen. Mm -hmm. se valmistautuminen, mm -hmm. mm, valmistautuminen, että mä jotenkin lukiin tavallaan, että, että niinku sä oot tehnyt ihan valtavan pohjatyön ikään kuin, val, niin kuin valmistua, valmi, että sen, että sä oot valmistautunut tähän, että mä tuun tänne näin. Ja sä oot lukenut ja sä oot tutkinut ja tälleen, niin kun, mitä, mitä musta on ehkä sanottu tai mi, miten ikinä, mä en edes tiedä, enkä välttämättä halua tietääkään, <tuneet> <tuneet> mutta, tota, mutta tota, äh, kun mä saan esimerkiksi käsikirjoituksen... Mm. Äh, se riippuu hirveän paljon myöskin ohjaajasta, että mitä hän haluaa, mutta se, että kun mä en oikein voi elää sen ihmisen elämää muuta kuin hetki kerrallaan, mm. niin mä ehkä puhun enempikin niin kuin tavallaan siitä kuvan kanssa työskentelystä, koska sitä mä oon tehnyt viime aikoina niin paljon. Niin se on tavallaan niin kuin, että... että Mä en voi elää kuin siinä yhdessä hetkessä. Mä en voi näytellä sitä koko niin kuin, hetkeä. Onneksi mä olen tämän ikäinen, koska tavallaan se elämä, mitä mä oon elänyt, mm. ne tunteet, mitä mä oon käynyt läpi, mm. niin ne on kaikki minussa. No nythän sä vastasit siihen kysymykseen. <laughs> Okei. Okay. Tässä pitää olla jotenkin niku, jotenkin jotenkin hienommin sanottu, mutta hyvä. Okei, okay, mä vastasin kyllä. Ei mä ihan hain tätä rautalankaa, että okay. se sävy ja kulma ja mitä sä tuot siihen, niin no. se ammennat niitä omasta elämästä. Kyllä. Anu 55V. <laughs> niin, kohta melkein aikuinen. Niin. Niin. Ei mä mene hakenut mitään niinku, ylimaallista vastausta Joo. ja sellaista mukilatinaa. Joo. Okay. syvyyspsykologiaa, mitä kukaan ei, ei okay. ymmärrä. Hyvä. Tosin sitä yritin kyllä pohtia, että, mm. että, että kun siellä tekstissä ja, niin kuin, ja teillä on näky siitä, että mitä se rooli pitää sisällään, niin, niin sitten kun sä oot kuitenkin sä ja sitten sulla on ne oma tietämys, niin, niin, niin pyritkö sä oikeasti katsoa sen roolihenkilön Silmiin. Nyt se on ymmärtää <coughs> tämä on kysymys, mutta, <coughs> mutta, mutta mä ajattelin, että jos menisi vaikka harrastelijateatteriin ja, ja haluaisi niin siellä tota, niin jonkun pitkän tovin jälkeen tehdä jotain, niin sitten mä eläydyin siihen, että, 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 miten sä pystyt rajaamaan sen roolipersonan ja sitten oman persoonan, niin että ne on kaksi eri asiaa. No kiitos. Ei, pitääkö? pitääkö? Pa pakko, joo. on. Siis, no, mm. Kaikkihan sekoittuu, että se on vähän niin kuin semmoinen tota, mm. Mm, murrosvesi, että kaikki pikkasen tolleen mm. sekoittuu makeat ja suolaset ja kaikki mm. muut. Mutta tota, mm, otas nyt mun tiesi sitten sulle mm, kysymys, jonka mä nyt unohdin, kun sä jotenkin niin kauniisti sanoit, mutta tota, äh, mitä sä kysyit multa? Mä menin ihan sinne vuoksi ja luode asioihin, nyt mä jotenkin niin kuin hukuin. Kysyt niin, mut uudestaan. Niin siis sitä, että kun ää, sulla on se roolipersoona Joo. ja sitten sulla on se oma tietämys, niin miten pystyy niin kuin katsomaan sitä sen roolipersoonan silmin sitä tilannetta, kun sulla on kuitenkin itselläsi niin eri elämän kokemus. Ää... Ehkä tämä oli tyhmä kysymys. Ei, ei, se ei ole yhtään tyhmä kysymys, ei ollenkaan. Mutta tota, mm. Ei se ole ollenkaan tyhmä kysymys, mietin vaan, että miten sen jotenkin silleen, miten mä osaisin selittää sen sille niin maalaisjärjellä. Öö, mm, mm, mä en voi erottaa tavallaan niin kuin yhtä toisesta. Mm. Uh, Tosi mä en nyt kysynyt sitä eri tavalla, mä kysyn ihan saman. No ei se, se, se on ihan hyvä, mutta otas <laughs> nyt, äh, kun mä luen esimerkiksi käsikirjoituksen, mm -hmm. tai kun sä luet kirjaa, mä en mm -hmm. tiedä, kun on ihmisiä, jotka niinku tavallaan näkee kuvina, mä näen asiat kuvina. Et kun mä luen jonkun kirjan tai tekstin tai jonkun tahansa, niin mä, luen, mä, tulee niinku mä näen ne niin kuvina, mä näen ne kohtauksina. No mulla on sama. Ne. Mä luen vaikka jotain 1800-luvun lopun mm. metsästyskirjaa, niin mä oon mukaisesti siellä metsässä. Just mä näin. Eli sen... siis tervetuloa näytä, haluatko, haluaisitko joku roolin tai jotain? <laughs> haluatko tulla näyttelemään? Mutta joo, mä näen ne kuvina. Mm -hmm. No siis nuorempana näyttelijänä, niin mä jotenkin ajattelin, että mä luen sen käsikirjoituksesta. Siellä on niitä parenteja, että miten se mm. henkilö toimii missäkin. Mä, mä näitä orjallisesti. Ja opettelin tavallaan, että kaikki niin kuin, että tässä se menee näin ja näin. Kunnes mä ajattelin, että eihän tässä ole mitään järkeä, koska... Nyt mä puhun, niin kuin, siis, no, tämä pätee myöskin teatteriin mm. kyllä, mutta, mutta tota, kun mä menen johonkin äh, lokaatioon tai settiin, mm. jos mihin, missä tahansa mm. tehdään, niin siellä siis siellähän on kaikki täysin toisin kuin mitä siinä käsikirjoituksessa on. Mm. Ja ihan kukaan voi määritellä sinulle ulkopuolelta, mm. että tämä roolihenkilö, naisille varsinkin, mm. äh, usein on niin, että siellä lukee parenteessa, nyt tämä nainen itkee. Se on se kohta, jos tässä elämänvaiheessa mä näen jo punaista, että joku määrittelee, että missä kohti mun roolihahmon pitää itkeä. No mm. tästä voidaan sitten välillä joutua myöntymään tähän, jos se perustellaan hyvin, mutta kuitenkin. Mm. Äh, niin... Äh, Pikkuhiljaa siis olen oppinut siihen, että, että, tota, että vaikka mä menen sujahdan siihen rooliin, että mä ajattelen niinku niitä vahvempia rooleja. Mä en nyt edes puhu sorosta vaan mä tehtiin semmoinen kuin Pohjolan laki mm, pari vuotta sitten, puolitoista vuotta sitten. Mm. Jossa tämä niinku hahmo o, oli myöskin hyvin määrätietoinen ja laskelmoiva ja ei ehkä, mä sanoisin häntä niinku, o, maskuliiniseksi niin kuin, hän edustaa ikään kuin, sitä, mm. tämä nainen edustaa niin kuin, tiettyä niin kuin, maskuliinista puolta. Niin, mä en oikeasti ymmärrä tavallaan siitä, niin kuin, lakimaailmasta juurikaan mitään, mutta, mutta mä ymmärrän ihmisen motiiveista, mm. koska mua kiinnostaa se ihminen. Mm. Ja mä ymmärrän, mitä varten se saattaa toimia jollain tavalla. Ja usein. Mm ei mä en voi sanoa sitä, koska mä paljastan tavallaan siitä itsestäni liikaa, mutta, mutta tota, nyt tämän kerran mennä. Niin, mutta tota, ei, se, on mun, se on se salaisuus, jonka mä haluan pitää, mutta <laughs> tota, mut se, äh, äh, kyllähän mä ymmärrän sen, niin kun, äh, sen käsikirjoituksen luettuna, että mihin, mihin, sitä ihmistä viedään, ja sitähän mm. mä lähden sitten seuraamaan. Mm. Sitten siellä on onneksi ne vastanäyttelijät, joilta mä saan niitä impulseja tai ohjaaja kertoa, että mihin mun kannattaisi, niin kuin, mm. mihin muun kannattaa jossain kohtauksessa lähteä sitä hahmoa viemään. Vastaisiko tämä nyt yhtään sun kysymykseen? No kyllä, mehän päästiin syvemmälle. No niin. En tiedä, tämä ketään muuta kuin niin. mua. No siis, eh, mutta yksinkertaistettuna, niin sulla on siis kyky katsoa sen roolihahmon hahmon silmiin sitä elämää. No kyllä, ja mä luulen, että se on meidän näyttelijöiden, ylipäänsä me, jotka ollaan tällä alalla, niin se on meidän kyky mm. katsoa. Niin kuin toisen silmin tavallaan. Mm. Hetkeksi solahtaa toisiin mm. silmiin. Mutta se taitaa olla kaikessa vaikuttamistyössä se ydin, että, niin mä luulen, että, että. näin pystyisi tekemään. Niin mä luulen, että jos puhutaan sitten johtajuusta mm. tai niin kuin esimiehistä tai jostain muusta, niin siellä se taito varsinkin mm. olisi niin kuin mm. hyvin varten. Olemassa. No niin, nyt me jätetään tämä mm. muutama otteeseen. Ö, olet tässä maininnut ohjaajan. Mm. Ja tietenkin tuota, mä Yritän taas ymmärtää, että minkälainen diili sillä ohjaajalla ja näyttelijällä on sitten niistä vapausasteista, minkälainen valtasuhde teillä on, että... Mm. että, että jos on vaikka konfliktitilanne, että ei kun mun mielestä tämä pitää tehdä näin, niin, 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 niin mitä sä ajattelet siitä suhteesta? Että mi, mi, mitä se on parhaimmillaan, kysytään näin. No parhaimmillaan se on sitä, että me, te, me, me tehdään yhdessä sitä samaa juttua, että me ollaan tavallaan niin kuin siinä samassa maailmassa. Se on se ideaalitilanne tietenkin. Hmm. Olen joutunut ö, ohjaajan puhutteluun, koska olen ollut eri mieltä hänen kanssaan jostain täysin yksinkertaisesta asiasta. Mutta me pääsimme konsensukseen tässä, hmm. tässäkin asiassa. Ö, hyvä ohjaaja on semmoinen, ö, ö, se, on, se on luottamussuhde, jolloin se hyvä ohjaaja, oi, niin mm, mun täytyy pikkasen alustaa tätä silleen, että jos mä menen tekemään vaikka heittokeikan jonnekin, hmm. niin tätä mahdollisuutta ei ole. Että mä menen tekemään pienemmän roolin, koska silloin tavallaan mä tuen vaan sitä maailmaa, ö, mihin ikään kuin sitten. Niin kuin, mihin, mihin mut heitetään. Jos mm -hmm. mä teen isompaa roolia, niin silloin, silloin me tehdään enempi töitä ja silloin se luottamus täytyy jotenkin, se täytyy löytyä. Välillä se löytyy, välillä se ei löydy, mutta, mutta se tahtotila siihen, että me tehdään yhdessä samaa juttua, ja se ohjaaja luottaa siihen mun näkemykseen ja mä luotan hänen näkemykseensä. Että mm -hmm. vaikka meille tulisi konfliktitilanne, niin me pystytään ratkaisemaan se, koska siellä on se luottamus. Mm -hmm. Hyvä ohjaaja minun mielestäni, niin tämä mun näkemyksen mukaan, antaa näyttelijälle vapauden, mm. että me puhutaan, että tässä kohtauksessa pitää tapahtua äh, kolmea asiaa, mm. niin hän luottaa, että mä toteutan ne kolme asiaa, vaikka mä en toteuttaisi niitä täsmälleen niin kuin hän on ajatellut. Mm. Tämä on vähän niin kuin siitä, että sun täytyy niin kuin kill your darlings, että kun me nähdään niitä mielikuvia. Kun sä luet mm. sitä 1800-luvun kirjaa, mä luen käsikirjoitusta mm. tai mitä tahansa, niin se kuva, mikä meillä on, sinulla on erilainen, minulla on vähän erilainen, mm. mutta me päästään siihen niin kuin siihen samaan Joo. keskiöön. Toi vastaus käy mun järkeen. Nimittäin, mm. kun sähän, niin kuin kerroit, niin sähän oot se instrumentti mm. itse. Mm. Se työkalu. Mm. Ja sitten jos sulla on yhteys johonkin siihen työkalustoon, mitä sieltä irtoaa, mm. niin kai se relevanttia on se, että mitä sieltä pitäisi tulla ulos ja sulla on vapaus käyttää sitä sun työkalustoa ja instrumenttia niin kuin sä Näet viisaaksi. Kyllä, juurikin näin. Joo. Ja sitten ohjaaja voi sanoa sieltä, koska se on kuitenkin, hän näkee sen koko kokonaisuuden niin. kaikkien kannalta. Mm. Niin mun täytyy myös luota, mä luota niin hänen näkemykseen, että Lopulta. okei, tämä on sun maailma. Mä luotan tähän, että mä annan tähän niin tämän mun panoksen. Mm. Ja, aa, nyt tämä mun panos oli väärä, okei, okay, mä kokeilen toista mm. kautta. Mm. Niin, mm. Se, Mimmonen on... yhteys pitää olla itseensä, kun sä oot vähän niin kuin myös se instrumentti, mitä soitetaan. Mm. No, ei, ei tätä voi tehdä, jos et sä, miten se voit olla ihmisellä, jos ei sulla ole yhteyttä itseesi? Miten se on mahdollista? No, Mun te... maailmaa se ei mahdu. Ja kun mä kiinnostaa, että on hyvää näyttelemistä, mm -hmm. niin sitten mä käyn sen toisinpäin, että on varmaan sitten huonoa näyttelemistä. Niin, mutta ja te... ja sitten kun jopa minä, kun mä katson, niin mä katson, että toi ei kyllä nyt toimi. Mm -hmm. niin jotenkin mä kuvittelen, että niitä kysytään. On nyt on ammattilainen, että no milloin se näytteleminen on hu, hu, niin kuin huono, että se ei ole aitoa, se ei ole uskottavaa, niin mä jotenkin ajattelen, että silloin sulla ei ole yhteyttä johonkin. Niin, Vai? Niin, mutta okei. Okay. Toi, toi on vaikea kysymys, koska siis sehän on vähän niin kuin, että kauneus on katsojan silmissä. Että yksi tykkää yhdestä ja toinen toisesta, että ikään kuin se tapa, millä mä näyttelen, mm. niin ei välttämättä ollenkaan miellytä kaikkia. Että joidenkin mielestä se voi olla huonoa näyttää. Joo, mulle sitä. ei käy toi vastaus. <laughs> toi on liian helppo vastaus. <laughs> no, mutta niinhän se on. Osi, osittainhan se on sitä. Mutta silmin sä näet joskus, että nyt tuo ei toimi ja sä ammattilaisena näet vaikka nuoremman kollegan, että hän voisi ehkä... Jo. tehdä jotakin toisin, jo. niin, niin, milloin se ei ole aitoa, milloin se ei ole usko. Mitkä on tyypillisiä syitä? Sä oot kuitenkin käynyt sen teatterikorkeenkin, kai siellä jotain treenattiin <laughs> tähän liittyen. No, I... ai... Sori, kun mä oon nyt näin Joo. En näissä teemoissa, mutta nämä ei, on kiinnostavia. Joo, mä ymmärrän, että se on kiinnostava näyttely, vaan hirveän vaikea sanottaa, kun mä koen, että ne on niin makukysymyksiä. Okay. Se, että, että joku, jonkun mielestä mm, Deneuve voi olla siis loistava näyttelijä, jotkut ei tykkää hänestä ollenkaan. Mm. Totta kai tavallaan osittain myöskin se, että hän on käytetty paljon, niin se määrittää, että aika moni on pitänyt, että hän on kuitenkin hyvä näyttelijä. Mm. Mutta mikä sen määrittää, niin tuohon mä en pysty vastaamaan, enkä mä itse asiassa halua vastata. Se ollenkaan. vasta sitten on katsojan silmissä. Mm, aivan. Mutta sä halusit tähän lisää niinku <laughs> vielä herkkuja ympärille, että jos jotain vielä tulisi. Niin. Mm. se, on, se, on, se on vaikea. No tota... Ja tämähän on loputonta. Anteeksi, mä, vielä, mä vähän vauhan, koska tämähän on niinku loputon niinku oppimisen paikka. Mähän opin koko aika. Me niin, Ihan yhtä lailla kuin, niinku, niinku kuka tahansa näyttelijä niinku oppii koko aika. Se työ... Siinä mä oon onnekas ja mä oon etuoikeutettu ja mä oon mm. kiitollinen siitä, että mä oon saanut tehdä Paljon. Mä oon kokeillut erilaisia tyylilajeja ja mä tiedän, että jotkut ei ole mua varten ollenkaan. Kyllä, kyllä. Tässä tullaan mun lempiteemaan, koska tuota, eihän toi teidän ammatti poikkea monesta muusta ammatista. Ei. Ootko kirurgi tai ei. juristi tai ei. johtaja? niin Jos sä nyt sitten teet niin ja, ja ajattelet sitä elinikäisenä oppimisena, mm. niin silloinhan tuota, sä opit itse asiasta vasta niin kuin Anu 55. V tai Arto, 57 V, niin, niin minusta tämä ei muuten sukupuolitukkaan mm, niin, niin nythän meillä on niin eniten sitä annettavaa, on. ammettavaa. Niin, tämä on, on itse asiassa mielenkiintoinen aihe, mm -hmm. koska tästä, tätä voi laajentaa niin kuin ihan mihin tahansa. Mm -hmm. Ja tässä mä todella mielellään voin puhua vaikka siitä, niin kuin, että mä olen nainen, vaikka sä puhut, että tämä ei ole sukupuoliasia. Mä en halua mennä siihen. Joo, okei, okay, mm -hmm. ei mennä siihen, mm -hmm. all right. No, mutta hyvä, joo. Musta sitä on kaluttu paljon. Ja... Se on ihan totta, no. olet oikeassa, joo, hyvä. Mm. No, palataan taas sinne näyttämölle. <laughs> ja sillähän sä et ole yksin, ja nyt mä en tarkoita yleisöä, vaan vastanäyttelyä niin tuota, kerro siitä, mikä merkitys sillä vastanäyttelijällä ja sillä, miten te pelaatte yhteen, niin on sitten sen lopputuloksen kannalta. Ää... Milloin se toimii, milloin se ei toimi ja mitä se taas olisi parhaimpi? Voiko, voiko mä osaisin antaa, joku varmaan viisaampi osaa antaa sulle, että asiat ei toimi silloin, koska sille olisi otsikko ja asiat toimii silloin ja sillekin olisi otsikko, en osaa sanoa. Tämä on vähän sama asia, että kun me ollaan tässä näin ja niin mä koen, että, että se uteliaisuus, mikä sulla on niin suhteessa minuun tai mun, mun ammattiin, tai, tai mä olen jotenkin utelias siitä, että aa, tässä on, että kuka sä oot, miten mm. sä puhut, mikä on sun tapa kommunikoida, ää, miten sä elehdit, mä tavallaan luen koko aika, niin. että mitä siellä tapahtuu, niin tämä on, on ihan täsmälleen sama tilanne kuin mitä tapahtuu hyvän vastanäyttelijän kanssa. Toi oli hyvä vastaus, koska Mä kuvittelenkin, että elämässä tämä vuorovaikutus niin on tätä. Ja kohtaaminen. Että, niin, ja kohtaaminen. Mutta mm. sille antautuminen on ehkä se niin kuin isoin kysymys, että uskallatko sä antautua vai etkö sä uskalla antautua. Joidenkin kanssa on totta kai helpompaa, mutta että, mm. että jos se tahtotila on, kun mä teen töitä, niin mun tahtotila on uskaltaa antautua ja uskaltaa heittäytyä. Mm. Ja se taika on siinä. Niin. Ja sitten on vain ihmisiä, joiden kanssa niin kun vastanäyttelijöitä, joiden kanssa se toteutuu. Ja sitten on vastanäyttelijöitä, joiden kanssa se ei toteudu. Se on kemiakysymys. No sitten kun treenataan. Sillä ei ole mitään tekemistä ei. treenin kanssa. Ei. Se voidaan saada näyttämään. Asiat voidaan saada näyttämään. Mutta tässä on niin Öö, kuva versus lava. Lavalla sä pystyt niin kuin, feikkaamaan paremmin, mm. kuvassa se ei, ole, kuvassa feikkaaminen on vaikeampaa, mutta kyllä sekin on mahdollista. Ja siis sun vastaus on siis että se on kysymys. On. Antautuminen ja kemiakysymys. Mm. Se on se, millä sä saat, niin kun, sulla voi olla kaksi loistavaa näyttelijää mm. ja ne voi saada aikaan hienon kohtauksen tai hienon tarinan tai useampi hieno näyttelijä vielä parempi, Siitä tarinasta tulee niin vielä syvempi ja laajempi. Mm -hmm. Mutta jos, mm, jos siellä ei niin tavallaan nämä, nämä, ö, toteudu nämä, mitä mä äsken sanoin. Niin, tai sanot, ei, sanotaan vielä mieluummin niin, että se on ikään kuin se lisä, mitä sä et voi sä et voi millään rahalla etkä millään ammattitaidolla, sä et voi ostaa sitä. Mm -hmm. Se ei tule, se vaan on. Se joko tapahtuu tai sitten se ei tapahdu. No jos mä olisin ohjaaja, niin mähän tuota, tai kukapa siellä valtaa käyttääkään, mm. Se jolla on rahat. Mm -hmm. niin, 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 Mä en testaa tosi ennakkoon, että toimiks näyttää vai ei. No sen takia, niin, mutta sen, totta kai sen takia meillä on koekuvauksia tai auditioneita tai muita. Eikä se on poikkeuksetta että tehdään No, lä lähes poikkeuksetta kyllä, joo. Joo. mutta ei se siltikään tavallaan, niinku, ta, sehän on niinku, se pyrkimys, mutta sitten on, mm. sen on se, että sä yrität löydä, löytää mahdollisimman hyvän kaastauksen, mm. ihan sama, että onko se sitten lavalle tai elokuviin tai minne tahansa, mutta, tai niinku, kameran kanssa työskentelyyn, mutta mut, siitä huolimatta, niin välillä se onnistuu, välillä sun voi olla niinku, menestyksen resepti, että tämä toteutuu ja näillä ihmisillä, niin tämä on taattu ja tämä on niinku, tästä ihmistä saa elämyksiä, kokemuksia, niinku, mutta siltikään niin se, ei, mm. se ei toteudu. Mm. Tai sitten siinä, niinku, sit siinä, vaan tapahtuu joku taikuus. Mm. Ja se on se illuusio. Se on se joku se... Se on se sanoittamaton, mm. joka vaan laskeutuu. Kyllä, kyllä. Tuota, kuva vielä, kun puhutaan tästä, niin kuin, että syntyy joku tila. <laughs> niin, niin sanota <coughs> sitä vähän, että, että minkäla minkälaisissa tiloissa niin syntyy sitten ikään kuin parasta draamaa vaikka. Minkälaisissa tiloissa? Hmm. Hmm. Hitsi, että sä esität kimurantteja kysymyksiä. Äh, mä melkein niin kun, äh, mä tota, äh, tämä melkein menee tuohon mun edellisen vastauksen piiriin. on no siis, jos, me mennään niin kuin tavallaan siihen rankaan tai luurankoon, niin käsi hyvä käsikirjoitus on ennen kaikkea sen niin tärkein asia. Mm. Sitten siihen tulee muut elementit päälle. Et jos käsikirjoitus on paska, niin hyväkään näyttelijäsuoritus ei pelasta No vähän kyllä se niin on. George Clooneylta opittaa. No, niin, no kyllähän on ihan, se on juurikin näin. No niin anteeksi mä en Ei, se on, ei, ku, ei ku, ihan ju, se on näin. Mutta niin, mut että mut et jos mä tietäisin ton, että miten miten mä saan ku aikaiseksi menestyksekkään vaikka draaman, mm. niin mä olisin varmaan trilliardööri. Mm. Jos mä tietäisin sen reseptin. Mm. Mutta kun mä en tiedä kun siinä on niin paljon semmoisia tekijöitä, mitä ei voi ennalta tietää. Mm. No, aina mä utelen vielä tätä hyvä käsistä, että mitäs tunnusmerkkejä siinä on? Se, että mun ei tarvi muuttaa sieltä mitään. Mä rupean itse dramatisoimaan siellä. Niin just. Et se, se, on niinku se, että et se, niinku, se ja saman tien niinku mukaansa. Että ahaa, mm, se juoni voi imasta, mutta sitten... Mm, niin se, hyvä, se, on, se on semmoinen, missä mun mielestä meillä on vielä Suomessa vähän opittavaa. Että sitä käsikirjoittajien kiltaa pitäisi, tai sitä ammattikuntaa pitäisi vähän enempi arvostaa vielä, että ne oikeasti saisi työstä kunnon korvauksen. Joo. Tai miltä tämä pitä... miltä kuulostaa sun korviin, kun mä katson vaikka Netflixiä, ja sitten joku sarja koukuttaa mua aivan niin kuin valtavasti, että, mm. että mä on niin kuin mä addiktoidun siihen, mä on pakko niin kun jatkaa. mä, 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 en, ei mä että tämä on käsikirjoittajien maailma. Mm -hmm. että, että, ne täytyy olla neroja, jotka niin kun, miten ne pystyy rakentamaan sen niin, että se jätetään sille auki, että sä koukutut. Niin, niin, niin. Onko tämä mun tulkinta oikein? Ei, se on ihan oikein. Mm -hmm. Siis on, on käsikirjoittajien kyllä siellä, että jos puhutaan sitä netflix sarjasta <tuh> tai niin, kuin, äh, niin. No kyllä meillä Suomessakin ruvetaan jo pikkuhiljaa pääsee siihen, mutta kyllä se on niinku niiden, niiden ja tietysti myöskin se on kuvallinen asia, että osataan niinku ajaa ihminen siihen tilaan, että sun on pakko tietää, miten tämä miten jatkuu. Se on niinku hyvä kirja mm. ennen aikaa. Mm. Mut Tästä kyllä se tämä tilat. Kyllä, ja se on käsikirjoittajien asia niin, Kyllä, kyllä. kyllä. No, Sitten vielä kulutaan yksi kulma mm. ennen kuin mennään eteenpäin. Niin mm. Tämä valmistautumisvaiheessa vielä, niin on tehty se, ammattitaitoisesti, mm. niin sitten mua kiinnostaa tämä äh, niinku fysiologinen, fyysinen puoli. Niin miten kun sä menet näyttämölle tai tota, sä tota, menet johonkin kohtaukseen, niin miten sä virität itsesi fyysisesti siihen hetkeen? Mm. Kun mä ymmärrän, että, että tämä meidän keho ja, ja me ihmiset, niin me ollaan paljon fyysisempiä olentoja kuin me ehkä tajutaankaan. Mm. No vähän, me, vähän sivuttiin tätä kysymystä tuossa aiemmin ja mä sanoin, että ei ole semmoista niinku yhtä ainutta niinku tapaa, että se riippuu siitä jutusta, sen jutun luonteesta, Ää, minkälainen se on. No mä olen toki valmentautunut niinku, esimerkiksi, jos mä teen jotain tappelukohtauksia tai aseen käsittelyä tai jotka nyt on tämmöisiä ehkä niinku selkeimpiä tai jos mä joudun tanssimaan ja laulamaan paljon tai tai se hahmo on jotenkin valtavan fyysinen lavalla, niin silloinhan mun täytyy niin kuin lämmitellä mun keho. Niin silloin se on vähän niin kuin huippuurheilija. Myöskin se, mitä huippuurheilijat hu urheilijat käyttää, on, on mielikuvaharjoittelu. Mm. Mä voin käydä siis mielikuvissa läpi jonkun kohtauksen, jonkun koreografian. <coughs> siis niin kuin tappelukohtauksissa tai, tai aseen käsittelyssä tai, tai sellaisia, mitkä ei ole mulle niin kuin luontaisia, niin silloin mä käyn ne läpi ää, niin kuin mielikuvissa, mielikuvissa, niin jopa niin kuin ennen kohtausta. Tuossa että, että oli. Mä en tiedä, saanko tätä äh, paljastaa, mutta tavallaan mm, ehkä en paljasta, mutta. Mutta ei myös sanoa. Ei, mä en uskalla, kun ne on vasta niin kuin noita tulevia juttuja, niin mä en uskalla siitä sanoa mitään. Mutta, tota, mutta sanotaan vaikka joku esimerkiksi joku tappelukohtaus, missä on niin kuin, tavallaan, että siinä on toinen ihminen. Ää, ja tota, No mä voin kertoa tästä niinku, omasta mielestäni hauskan tarinan. Niin mä käyn siis sen koreografian läpi ennen sitä mm. kohtausta. Että mä tavallaan suljen sen tilan ja mä käyn läpi, että ahaa, että tapahtuu tossa ja tossa mun täytyy olla tolleen ja sitten nämä asiat menee näin. Ja sitten et mä käyn sen läpi ennen kuin me tehdään sen niinku, mm. niinku oikeasti. Mm. Ja toki sitä harjoitellaan ennen sitä myöskin, sitä koreografiaa. Samaten mä teen, että jos mulla on jotain tanssiaskeleita, jos mä en ole <coughs> kauhean mm. niinku, Mä koen, että mä olen hyvin hidas oppimaan, niin mun täytyy niin teputtaa ne läpi silleen niin pikakelauksella ennen kuin mennään. Myös, että, että sitten mun täytyy fysiikkaa, että mun kehun täytyy olla lämmin. Mm. Mä en käy juoksemassa enää, nuorempana mä kävin juoksemassa, mutta enää mä en, varsinkin teatterikouluaikoihin, mä juoksin aika monta vuotta vielä sen jälkeen. Että se, oli niin tavallaan se, ja se tuli sieltä turkkamaailmasta mm. ja se fyysisyys. Mutta mä ymmärrän, että se on niin tavallaan, että mun instrumentin täytyy olla lämmin. Mm -hmm. Jos mä teen jotain tämmöistä, mutta nyt mä ehkä osaan lämmittää itseni vähän eri tavalla. Mm -hmm. Myöskin joku musiikki voi viedä mut siihen. Mm -hmm. Myöskin pelkkä hiljaisuus tai sen, että, että se, että se on vähän riippuu siitä tilanteesta, että mikä mm -hmm. se on. Me tehtiin tota, yksi semmoista isompaa tappelukohtausta, missä tota, missä mulla oli siis, en ollut Suomessa kuvaamassa, vaan me oltiin muualla kuvaamassa ja siellä oli sitten tota, tämmöinen ulkolainen nainen oli mua vastassa. Me käyty mun valmentajan kanssa tosi tarkkaan läpi tämmöinen niin kehässä tapahtuva tappelu. Ja tota, harjoiteltiin se tarkkaa. Sitten tulee tämä mun vastanäyttelijä, joka itse, hän ei ollut siis näyttelijä, mutta hän harrasti lajia, tämmöinen itsepuolustuslajia. Ja tota, me käytiin se tosi tarkkaan läpi, meillä oli va hirvittävän pitkiä kuvauspäiviä, tämä kohtaus kuvattiin ihan viimeisenä, me kuvattiin semmoisia, niinku, että siinä oli, no joka tapauksessa meillä oli todella, niinku, se on niinku, pitkä juoksu ja sitten me kuvataan tämä kohtaus, mikä mulla oli sille, että apua mä en ollut tehnyt monia tämmöisiä näin, ja mä mua jännitti ja pelotti se tosi paljon, mutta tämä mun suomalainen valmentaja, joka mut siihen tota, tähän itsepuolustukseen oli valmentanut, me oltiin hänen kanssaan treenattu, niin hän oli mukana siellä, hän niinku jotenkin, mä muistan, kun mä, me oltiin niinku kehässä, joka oli varmaan niinku suurin piirtein tämän mm. lavan kokonen tässä, että hän niinku Tiedätkö, lämmitti mun lihakset siellä ja hyvin menee ja käytiin läpi nämä kaikki, mitä siellä tapahtuu. Ja mä muistan, kun mä makasin siinä tota, tatamilla, että jaa, tällaisia kohan ne on ja niitä nyrkkeliöitäkin varmaan jotenkin tiedätkö, että niitä valmennetaan tällä tavalla. No sitten me käytiin tulee tämä niin mun niin sanottu vastanäyttelijä, joka oli siis alan harrastaja, mutta ei näyttelijä. Me käytiin läpi se koreografia, koska silloin me tavallaan näytetään se koreografia, että mitä, milloin tulee potku, milloin tulee isku, milloin toinen väistää, milloin toinen on maassa. Mm -hmm. Ja me käytiin se, tälle hän vähän huonoa englantia, me käytiin läpi tämä moneen kertaan ja sitten kuvaa ja katsoi, että tuomme tuo sa tuo me saadaan kuvattua toi ja toi me saadaan tuolta. Ja mm -hmm. valo, tietysti valon täytyy valosuunnitteilla, että okei, että okay, mistä mm -hmm. me saadaan valot ja näin kaikki menee hyvin. Me ruvetaan tekemään sitä kohtausta. Ja tämä tota, mun vastanäyttelijä, niin hän päätti tehdä ihan täysin toisin. Hän ei niinku mennyt siihen koreografiaan. Hän oli niinku unohti sen siinä, sillä siunaamalla, kun sanotaan, että olkaa hyvä action. Mm. Niin mä olin silleen, että mitä tapahtunut minä tietysti mä yritin, että ahaa, että okei, että se menee tolla tavalla. mutta niin mun täytyy, sitten me improvisoidaan. Niin, että mä olin aivan loppu sen jälkeen. <laughs> niin kuin mä olin aivan kuollut. Äh, mä meinasin tilahtaa itkuun, koska mä olin fyysisesti niin mm. väsynyt siinä jo. Tavallaan kaiken sen treenin ja kaiken tämän jälkeen. Mm. Sitten mä menin kysymään siitä, tota, sitten toi sanoi, että okei, okay, me saatiin kuitenkin kaikki kuvat, mitä pitikin. Mm. Mä olin hyvä luojan kiitos. Mä menin kysymään sieltä tota, naiselta, että anteeksi, mitä siinä tapahtui? Että, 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 piti, että, että muistat sen koreografian, mitä meidän piti tehdä? Se, sano, se sanoi mulle näin, että joo, mm. mutta eihän mä siinä oikeassa ottelussakaan tolla tavalla tehdä. että Mä luulin, että me että niinku, otellaan oikeasti. Niin mä olin, että ahaa, okei, no se selvittää, että mitä varten mä en ihan nyt saanut kiinni kaikista näistä, että mitä hän sitten oikein Joo. meinasi. Joo. tämä oikeasti tapahtuu. Tämä oikeasti tapahtuu. Hmm. Että tavallaan niin kuin, ha, niin kuin amatöörin ja ammattilaisen ero. Joo. Tiedätkö, sulla on niin ihana ääni, että vaikka sä lukisit. Puheluluetteloon! Niin mä voisin kuunnella sitä. Se on niin ihana ääni. <coughs> mä voin sanoa, että mä oon, mun, mielestä mun ääni on ihan. Mä, mä oon hävennyt ääntäni joskus. Mulla meni to, mä, aikana, mä oon tehnyt aika paljon siitä myös niinku radiomainoksia. Mulla meni tosi pitkään, ennen kuin mä pystyin mitenkään ulkoistamaan itseni niistä. Että kun asiakas aina halusi kuunnella, että onko se nyt hyvin ja kuunnelta, kuunneltiin niitä eri ottoja. Mä menin usein niinku, ihan siis ulos, kun mä en kestänyt kuunnella omaa ääntäni. Mutta toki. Niinku, nyt vuosien saatossa niin mä oon jo silleen pystynyt ulkoistamaan itseni, että toi on vain jonkun, että tossa on virhe, tossa on virhe, toi otetaan uudestaan, toi pitää painottaa eri tavalla, mutta kiitos kaunista kohteliaisuutta. Joo. Hei, tota, kun mä kysyn tästä fyysisyydestä tai fysiologisesta puolesta, niin jos sä kysyisit multa, että miksi mä kysyn näitä, miksi mä oon niin sairaa utelias näistä, mm -hmm. niin mä vastaisin näin, että kun täällä on ollut eri alojen huippuammattilaisia, ja se on melkein sama, että mikä toimiala, niin, niin, niin kun niillä on niin kuin paikka, missä pitää saada optimisuoritus niin kuin värkeistä irti, niin näyttää siltä, että kyllä nekin lämmittää itsensä. Mm -hmm. olkoon vaikka huippuneuvottelija niin mm -hmm. se lämmittää itsensä ne tekee, ne tekee mielikuvaharjoitukset mm -hmm. ja ne ajattelee sen asian aika niin kuin tarkastikin läpi monella näkökulmalla me on puhuttu paljon täällä tunteesta mm -hmm. ne säätää tunteita mm -hmm. ja sitten ne on erittäin tietoisia ja läsnä siinä hetkessä ne virittää itsensä siinä niin, niin tiedätkö tämä suun ammatti niin vaikuttaa saman kaltaiselta mun korviin kuin monissa muissa ammatissa niin kuin huippusuorittajat. Mm. No mehän ollaan ihmisiä. Niin. Me ollaan <laughs> ihan samasta materiaasta. Niin. Kyllä, kyllä. Ja kaikki niin kuin tavallaan meillä on niin kuin samat värkit joka kyllä, kyllä. paikassa, että miksi se siitä muuttuu. Niin, just näin. Ei mihinkään. Joo. Ja no. sitten kun toi ollut mun intohimon kohde, niin, niin se vähän näyttäytyy, että että nä näin se toimii. Hei, tuota, haluaisit ja... olla näyttelijä? Oletko koskaan ajatellut sitä, että haluaisit niin kun sä näytä. noita, niin, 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 tuota, niin kyllä, on pakko kyllä johonkin harrasta ja teatteriin nyt päästä. Ja... stand <laughs> varma... sä... sä... kun... sä... tai joku monologi, sä... mutta sitähän, on se... tavallaan, sä teet sitä tietyllä lailla. Niin, siis hmm. tuota, nyt kun... mistä tuo kysymys tuli sulle mieleen? Saanko sinulta sulta suositukset jo? Saat sä... aina, kyllä. <laughs> Pidetään ensin auditionit ja kuntotestit ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Joo. Kyllä. Ihan Ei, jaksatko vielä puhua läsnäolosta muutaman Jaksan. Sitä varten mä oon täällä. Niin. Tuta, mitä sinusta on semmoinen äärimmäisen hyvä läsnäolo? Jos mun pitäisi jotenkin sanottaa se. No se oli niin tarkoitus. niin, niin. Mä annan sulle aika. Öö, meidän ihan... Öö, nythän on ensimmäinen kerta, kun me kohdataan niin kuin näin. Kyllä. Fyysisessä maailmassa kasvokkain. Mm. Mutta me kiinnitin siihen sun hyvän läsnäoloon jo eka puhelussa, että, että se on kyllä hämmentävää tämä kyky läsnäoloon. Niin, se hämmentävä äh, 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 läsnäoloon se on... Mm. Se on vähän, kuin sä jotenkin olisit semmoisen ison kuplan sisällä, mm. jolloin koko muu maailma häviää ja sä olet vaan läsnä sille toiselle ihmiselle, sä ikään kuin energeettisesti kietoudut sen toisen ihmisen ympärille. Sä olet otelias ja sä annat sen ähm, sä, luet, sä luet sitä ihmistä niin kuin kaikilla sen niin kuin olemuksen tasoilla ja myöskin sen, että antautuu sille ja sä, oot, siinä on niin kuin, sä olet vapaa, sä voit olla semmoinen kuin sä haluat. Ja sä... en saa sanoa sille mitään muuta kuin, että se on vain niin pelkkää antautumista. Mm -hmm. Mutta se on myös kysymys luottamuksesta, että siinä on hyvä olla. Mm -hmm. Ja siinä häviää. Että se on vähän niin kuin rakastumisen tila, jossa kaikki muu maailmassa häviää. Mm -hmm. Että on vain se toinen. Mm -hmm. Se on ehkä se on ehkä hyvin sanottu ihan näin omassa mielessäkin. Niin se kiehto. tavallaan on, että Kylkyvää. tavallaan kaikki häviää, kaikki muu, sä olet Joo. vaan niin rakastuneena läsnä toiselle. Musta on siis kiehtovaa mennä johonkin hetkeen, kun sä et voi tietää, että mitä, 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 mitä niin kuin merkittävää siitä voi tulla ulos. Mm -hmm. Että siinä voi olla niin kuin äärimmäinen potentiaali vaikka tälläkin hetkellä, mm -hmm. mitä me ei niin kuin ennakkoon voida tietää. Se on musta kiehtovaa. Niin on. Sen takia kohtaamista on kiehtovia ihan pelkästään sen, että mulle vähän riippuen <hämm> niin jotenkin siihen, mitä mä jossain vaiheessa aikaisemmin sanoin siitä, että, että ihmiset tulee paljon puhumaan varmaan osittain sen takia, että ne tunnistaa jonkun, mutta mm. ihmiset myöskin avautuu. Et saattaa olla täysin tuntemattomat ihmiset avautuu jostain asiasta ja se on, ne on sellaisia niin läsnäolon hetkiä ja nyt me puhuun niistä po positiivisista avautumisista että muunkin tyyppisiä <tosio> on <tosio> mutta niin kuin tavallaan siitä niin se on että niin mm. että et, et kuka tahansa mm. missä tahansa niin se kohtaaminen voi olla merkittävä mm. että se ei välttämättä tarkoita niin kuin pitkää, mm. pitkää jotenkin tutustumista tai jotenkin jotain kuletusta johonkin vaan vaan niin kuin tässä kun me ollaan niin saat Sun läsnäolo on valtavan voimakasta. Sä oot, niinku, sä oot asettunut ja juurtunut tähän hetkeen. Sä välität mulle sitä niinku, kiinnostusta ja uteliaisuutta ja sitä, että mä koen, kun sä olet läsnä, mä koen, että mä tulen nähdyksi ja että mä tulen kuulluksi. Ja se on se, mikä on se läsnäolon ydin. Että en mä oikein osaa muuten sitä kuvata. Aamen. Aamen. Kun maailmassa kohina kasvaa, niin Kohtaaminen jää jäljelle. Niin on. Kun suksi ei luista, mm -hmm. se siis ammattilaisena teet jotain kohtausta ja sitten sitä joudutaan veivaamaan ja ei mm -hmm. ole tyytyväisiä siihen, niin mitä silloin tehdään, kun oma ei suju? On, on, Onko tällaisia tilanteita? On. Tietenkin. On tietenkin, on paljonkin, että tavallaan semmoiset täydellisen niin kun, äh, rakkaudelliset läsnäolon hetket, niin ne on niitä helmiä, joita tulee, mm. joiden takia tätä myöskin tekee, mutta ne ei ole joka päiväsiä ollenkaan. Mm. Et kyllä se on se niin kiire ja epäonnistuminen ja epäonnistumisen tunne on äh, epävarmuuden tunne, on läsnä pelon tunne, mm. niin se on läsnä aina että mitä silloin tehdään. Silloin mennään eteenpäin. Silloin se on se ammattitaito, joka niinku pelastaa tavallaan se, mitä mä oon tehnyt vuosikausi. Mä tiedän, että okei, että mä selviin tuosta. Et onko se, että mistä, mistä, mä jotenkin koen semmoisen jotenkin huokaisun, että okei, tässä mä jotenkin niinku tunsin olevani. Tämä ammatti on paljolti myöskin sen epävarmuuden sietämistä. Monella, monella tavalla. Mm. Oppiiko siihen vai? No, joo, välillä mm. oppii. Ja totta kai sekin, on, niin kuin va se, sekin vaihtelee hyvin paljon siitä, että, että välillä sitä on niin kuin herkemmällä tuulella ja välillä ottaa niin nokkiinsa helpommin. tai on vähän niin kuin mimosana helpommin asioista. Ja mm. niin kuin, saattaa olla täysin eri mieltä ja niin kuin vihata jotakuta. Niin kuin just siinä hetkessä esimerkiksi sitä ohjaajaa tai vastanäyttelijää. Mm. Ei niitä voi sanottaa silloin, mutta paitsi hyvälle, niin kuin, silleen, hyvälle ystävälle, joka on vasta näyttelijä, voi sanoa, että vihaan sua nyt. Mene. Niin kyllä, ihan menen tulle, mutta, mutta muuten kyse niin kyllä se on sen sietämistä. Eli sitä niin eräisyyden sietämistä, jatkuvaa keskeneräisyyden sietämistä, sitä se on. Mm. Mutta sitä ei niin pistetä sitä duunia poikki ja jatketaan huomenna, vaan ei. se ammattitaidolla pistetään kasaan. On, tai sitten mokaat lavalla, jos sä teet jotain näytelmää, sun saattaa unohtua mm. teksti, ää, sä saatat hypätä johonkin, joku kollega on ehkä niin kuin, että me kuitenkin tehdään yhdessä niin kuin auttaa, välillä on kuiskaa ja, mm. uh, mutta sitten sä selviit siitä kuitenkin jotenkin. Onko se kuten? yleistä, että tiputaan pois niin kuin? En mä tiedä, siis yleistä, eihän kukaan sitä halua, on käynyt. Halu? Niin. On, käynyt. No on, kyllä on. Se on kamalan olo, niinkö? On, se <laughs> on no, no, no. Ja kyllä se, tavallaan se itse ruoskinnan piiska kyllä viuhuu aika lailla sen jälkeen. Mm. Nyt se on inhimillistä. On, sitä se on mm. inhimillistä. Ja tästä päästään sitten siihen, että sitten kun joku duuni on ohi tai vaikkapa niin kuin yksittäisen niin kuin kuvauskerran jutut, niin miten sä reflektoit niitä? Miten, miten tarkalla tässä on? Mm. Mä en hirveästi äh, palaa jotenkin niihin, jos se tarkoitan nyt tavallaan, että koko juttu, että tavallaan joku tuotanto on ohi. Niin no se on tietysti. Vai yks... joku kohtaus. Niin äsken mä tarkoitin kyllä ihan siis sitä, että on vaikka päivän duuni ohi ja on jotain merkittävää pistetty mm. pakettiin, niin palaako siihen? Ja tietysti tämä on toinen näkökulma, että kun koko duuni on tehty, niin. Millä Okei, mennään tuohon, että jos on niin yksi, tavallaan yksi päivä on pulkassa ja tavallaan joku merkittävä kohtaus on tehty, niin kyllä mä palaan siihen. Mä usein mietin, varsinkin mä usein mietin sitä, että miksi mä en sanonut silleen, että mitä varma siinä kohti reagoin, tai, tai miksi mä en tehnyt, että kyllä mä käyn semmoisen niin epävarmuus-, epäonnistumisdialogin itseni kanssa. Että kyllä mä sen niin tavallaan pureksin silloin. Et harvoin tulee silleen, niin voittajana, että no nyt meni muuten todella hyvin. En muista, koska niin olisi käynyt. Niin, eli se kerät ne opit. Kyllä, mm. jatkuvalla syötöllä. Sitten taas, kun koko tuotanto on ohi, niin se on semmoinen, tai on kysymys sit kummasta lajityypistä tahansa, niin, niin sitten tulee tyhjyys. Mm. Sitten se putoat monttuun. Mm. Sitten tulee se niin kun, tekemättömyys ja tarpeettomuus ja turhuus ja sitten miettii niitä tavallaan, että mitä, että oliks, mitä siinä tuli, tuliko siinä mitään vai sitten jää, tulee ikävä ja, ja mm. se on niinku tunteet. Ka, niin, ne tulee sieltä, että se kestää niinku oman aikansa. Mutta sanopas joku homma, missä toi ei toistuisi, että että, en mä, tiedä, mä, en ole tehnyt mitään muuta, mä en osaa sanoa. No, <laughs> aina, kun sä teet jotain rakasta ja sitten se päättyy, niin, Nein. sulla on tämmöinen post doctoral depression, jos no, sä, se, niin, on kuin, juurikin tulee semmoinen tyhjä olo ja, ja sitten pitää niin kuin, kuitenkin mennä, mennä eteenpäin. No, mä Mutta miten lohduttavaa se on. Että me ollaan, että ihan, se on ihan sama, että kun me ajatellaan, että okei, okay, mä ajattelen, että sä puhut niin kuin, sadoille tai jopa ehkä tuhansille mm. tai miten ja opetat tai koulutat, mä miten joku pystyy, miten se on mahdollista. Mm. Ja sitten tavallaan se niin kuin, et me kuitenkin kaikki, me ollaan niinku ihan tässä, me kuvitellaan aina olevamme jotenkin niin erityisiä tai ainutlaatuisia. No mm. ei me todellakaan olla niinku missään suhteessa, me ollaan kaikki ihan samanlaisia. Mm. Ja tässäkin suhteessa. Mm. Mielestäni on lohdullista, mun se on ihanaa. Se kertoo vaan siitä, että me ei olla oikeastaan, kun tulee niitä ole, että me on täysin yksin jonkun asian kanssa. Mm. Niin eihän me olla. Mm. Ö, onko Anu 55V armollisempi omille virheilleen jos kaikki ei ole mennyt putkeen, kun olit vaikka 20 vuotta Mä luojan kiitos olen. Herrajesta hmm. Herra sen, että jos mikä oppi mennyt perille, jos mitään ei ole tapahtunut. Hmm. Et tota, on toki ihan niin kuin siis elämän kaikilla osa-alueilla, niin on armollisempi itselleen. Hmm. Hmm. Miten tytä, kun sä suoritat sun ammattia, niin, niin onko sulle tullut niin kuin mitä te teet ennen ja aikana jälkeen, niin, niin kuin armottoman tiukat rutiinit tai käytännöt, mitä sä aina teet? Ei. Eli sä oot pystynyt pitämään tällä. Pakko. kun mä voisin mä, mä oon... mm, Joo, mä oon ihminen, joka. Mä, mä kaipaan niin kuin itsenäni, siis mm. minuna. Niin kuin ilman sen niin kuin oman työn ulkopuolella, niin mä tarvin tiettyjä rutiineita, jotka pitää ikään kuin sitä arkea, koska mm. kun olen ollut freelancer koko mun ammattiuran ajan, niin siellä on niin paljon epävarmuustekijöitä, siellä on koko aika muuttuvia tekijöitä. Tavallaan vaikka kuinka saa niin kuin, ä, aikataulut tai se tapahtuu, sä oot koko aika, sä... ehkä sen takia osittain tämä. Niin poikkeusaika, mitä me ollaan eletty, niin ei ole ollut niin mahdoton, koska on niin tottunut siihen, että asiat muuttuu koko ajan. Mm. Koko ajan sä elät epävarmuudessa tietyllä niin lailla. Niin, Niin. Ei ole semmoista niin kuin mm. vakautta. Mm. Niin arjessa niin omana itsenäni, niin, mulla on, niin tietyt, mulla on koira, joka myös omalta osaltaan tuo tietyt rutiinit. Mm. Ja se on mulle niin tärkeä asia. Mm. Mutta silleen, että mä joka kerta valmistautuisin samalla tavalla, niin en ikinä. Mm. Sehän, olisi sehän oli ihan mahdollisimman, mahdottoman tylsä homma. Mm. Että, totta kai, että on tietyt, että mä, niin mutta ei ole sellaista. Mm. Mm. Ja mä toivon, että ei koskaan ihan tuukka, mä en halua niin langeta siihen ansaan, mm. että mä jotenkin tekisin toist, niin. tavallaan toistaisin kyllä kyllä. väärällä tavalla. Siis tiedätkö, kun ihminen urautuu ja ratautuu niin tavattoman helposti. Niin, no, mutta sitten omassa arjessa mä voin urautua ja ratautua. Niin, mutta se on mut mut niin, turvallisuutta siellä. Niin, kyllä tarvitsee. Mm. Tota, mitkä sinulle on elämän suuria kysymyksiä? Mitä sä niin kuin pähkit, kun sä menet luontoon tai, tai minne menetkään? Hmm. Mä en ehkä silleen niin, ihan, mitkä on niin isoja kysymyksiä. Nehän on niin semmoisia teemoja, jotka tulee niin jonkun elämäntilanteen myötä, että, että se, mitä mä ehkä on jotenkin miettinyt tai mikä on ollut semmoinen niin kuin mulle iso teema on ollut mun äh, mummi äh, kuoli tuossa jokunen kuukausi taaksepäin ja se on ollut toki mulle se oli semmoinen äh, kuolema on ollut iso asia ja tällä hetkellä että sitä mä oon niin paljon niin kuin pähkinyt mm. myöskin en sitä kuolemaa vaan ikään kuin mitä se Läheisen poismen on, on, on niin kuin mitä, se, mitä se on niin kuin tuottanut tai mm. mitä se on mulle merkinnyt tai missä mä nyt olen tai mitä se ihminen mulle merkitsi ja tavallaan, että sitä on niin pähkinyt semmoisia asioita. Mm. Mutta usein kun mä menen äh, luontoon tai mm, mä teen siellä myös paljon töitä, että jos mulla on joku... Niin mun pitää opetella tekstejä tai muuta, niin mä käyn paljon keskusteluja, keskusteluja luonnon kanssa. En mä siellä jotenkin rauhoitun, että mun jotenkin mun kortisolit laskee ja mm. mulla on siellä hyvä, että mä paljon käyn tekstejä läpi tai mietin jotain. Käveleminen on osittain myöskin mun meditatiivista mm. olemista ja tekemistä, että siellä on helppo antautua ja päästä muista aistijärsykkeistä ja siellä on tilaa niin kuin kaikille ajatuksille, mm -hmm. niin se on semmoinen. Mutta mut nämä nyt ehkä on ollut semmoista, mitä mä oon niin viime aikoina mm -hmm. miettinyt. Mutta myöskin kun mä oon luonnossa, niin mä yritän vaan olla siellä, olla läsnä. En niinkään hirveästi niin kuin miettiä siellä, mm -hmm. että se on mulle niin se rentoutumistila. Mä oon täällä uudellut ihmisiltä elämän tarkoitusta aina lopuksi, niin Anu Sinisalo mikä on elämän tarkoitus? Rakkaus. Iso kiitos tästä haastattelusta. Kiitoksia itsellesi ihan valta. Kiitos, että mä sain tulla tänne. Kiitos. Kiitos.